Kylläpäs nyt kaatulee ikävästi. Katsotaan nyt missä mä oon ollut saada tääkin päätökseen. Kyllä varmaan nää on tutkinut jo. Katoinko mä ton jo? Mitään muista. Siis se merkkaa näitä kaikki. Okei, nyt mä oon täällä. Ilmeisesti mä tutkin tän kokonaan, se näkyy nyt täällä. Ruokahuone jo, tämän mä muistan. Laundry. Kyllä mä varmaan oon ollut noissa kaikista. Downstairs. Mä en tiedä, onks mä täällä ollut. Se ainakin merkkas, että kun ihme portaat tonne. Tää oli tää lopetus. Joo, mä itte en ainakaan nyt... Tässä näkyy kaikki mitä mulla on, että nyt ei tuu ainakaan heti mieleen, että... En jos muka kaikkea ei tutkinut. Varmaan kyllä aika lailla olen. Vähän vilkkuu tuo. Ja mä luulen kyllä, että mä oon nyt aika lailla tutkinut kaiken. Otetaan noin ruksit vielä äkki. Tää puhelin takaisin. Okei, elikkä tuo on nähty. Okei, mennään isän toimistosta kirjastoon. Katsotaan onko se. Mä yhtään muistaakseni sen kattonut vielä. Se on täällä. Ei selvinnyt miten toi komero aukeaa, mutta... Kyllä se ainakaan tuo on. Eikä se tuskin ole se sama koodi, mikä siellä likkojenkaan huoneessa on. Mä en svitti kokeilla. Ei se oo se kumminkaan. Okei, mä tiesin, että mulla ei jotain kattomatta. Eikö se ollut täällä jopa? Muistinkin, että mä käyn nyt täällä vielä. Joo, tai... Meidän juttu. At Todd's brother's place after the show, there was only a futon to sleep on, so Lonnie and I shared it. The lights went out. I was turned toward her. My eyes started to adjust, and then I could see she was looking at me, too. In the dark, she smiled. My heart was beating so fast. I rolled over. I felt so, I don't know, nervous. After a minute, she put her arm around me and was so close and whispered in my ear, "I really like you." I just nodded my head and I really hope she could tell. Yeah. I really hope that she meant what I think she did. I felt like a shook-up can of soda ever since. I hope we have the chance to talk before I explode. Risti. Minä olen hirveän risti ja toi piti olla jumpscare varmaan. Epäpyhä risti. Eli valot kiinni. Tässä pelissä puuttuu ihan jumpscare, tässä on liian vähän niin. For the castle of the world, he gives his only son. Ja mä tiiän ton jutu. Okei, tää meni oikeesti rikki. Okei, jos toi oli olevina jumpscare, niin se oli aika köykäinen jumpscare. Varsinkin kun mä tiesin sen. Tiedä, olisiks mä muuten pelästynyt. Voi olla. Jää syö tunnelmaa, kun tietää pelini. Niin... Okei, nyt mä luulen, että mä oon kaikki paikat tutkinut. Mä muistikuvat, mulla on jotain kyllä vielä jäänyt näkemättä, mutta mitäköhän se. Olisiko tuo dining roomissa ollut jotain? Tiedän mä muistin, että se on keittiö. Muistaaks mä sitten väärin sen? Oliko se tää sitten? Se on semmonen
kutina, että mä en olisi ollutkaan siinä huoneessa vielä. Otetaan tätä karttaa vähän tarkemmin. Ei. Okei, kyllä se on sitten varmaan tuona viimeinen paikka varmaan, mitä ei tutkittu. Joo, kun mä luulen, että se on tuo. Sitten mennään sinne vielä. Eikä missä se oli täällä yläkerrassa. Katka sieltä. Hämää koko ajan, että siellä olisi jotain, mutta ei oo. Onks mä tänne kattonut? Olen mä varmaan toki huomannut. Okei, ehkä täällä on jotain huomaamatta. Mitä se on? Otetaan karttaa. Ai, ei se ollutkaan tossa. Niin hyvin piilotettu, että jopa kartan avulla se on haastetta. Siis onks tää ullakko vai? Ei, kun se on tossa. Mä oon taas väärässä paikassa. Ei saa kiinni enää. Ja kun tässä maassa olisi jotain. Jep, niinhän siinä olikin. Massamp Hermari 1963. Mikä ei toi oo se safein kaappi. 1963. Jollakin. Pitäisiköhän mennä kokeilemaan se vielä? Ja tää. Vai ääni sitä, kun mä en tiedä, muus mä oon nähnyt tän numero aikaisemminkin, jos eikö se ollut se? Ei siis varmaan oo se. Mitä mä setin? Tännehän mä halusin. Porttola on ihan väärässä paikassa. Miks mä et enää löydä sitä huonetta? Katoinko mä tänne? Eli nää Nintendo-pelit. Autopelejä joo. Hienoa. No, mä oon varmaan tutkinut aika lailla. Kaiken mahdollisenankin luulen, niin... No. Mitäs se oli? Ja nyt toi oli tossa. Sit on yksi mysteeri kanssa, että saakohan tätä auki millään tavalla. Vai onko se vaan, että se on vaan... Että se on varikki, että sitä ei saa auki millään tavalla. Totta kai, mutta missä se nyt on? Miten mä pääsen sinne? Vai onks toi X niinku... Ah, se X niinku meinaa varmaan tätä näin. Joo, mikäs tää sit on tässä näin? Juu, siis se X on varmaan tää. Mikäs tuo... portaat tossa sit oikein? Sekin olisi ihan kiva tietää. Vai hetkinen, meinaaks se tätä näin?
se meinaa tota noin tossa. Selvä juttu. En tiedä vaan, miksi toi on niinku mustaa tossa. Onks se niinku tää tila? Se on varmaan tää tila nyt, missä mä oon. Joo, koska se ei merkkaa mua, että mä oisin missään muualla. Okei, ehkä mä oon sit tutkinut kaikki. Joku keittiötila mielestäni. Jäänyt näkemättä, mutta ihan sama. Mitä taas nyt vielä? Vielä kertaalleen. Okei, mä oon täällä. Joo, mä nää kattonut. Onks mä ollut täällä vielä? Ku en ollu. Okei, mä... olikin... tunne, että en oo ollu vielä kaikissa paikoissa. Tää on hyvä. Tää on jotain... ällötysmusiikkia. Kiitos. Ei tuommoista musiikkia kuuntele hirvikä. Sinne roskia vaan. Mitä ökkäriä. Setlist. Kerskaut. Entä partio juttuja. Todd's band lost their singer. Todd said he sucked. Lonnie said he got sick of Todd's shit. And he was complaining about needing a new singer. So Lonnie was like, I can sing. And they were all kind of like, you can? Probably. And she was like, probably. But she's been rehearsing with them for like a week now. And I finally got to see them play in Todd's basement today. And she's actually really amazing. I feel so proud when she's on stage. It's incredible being in awe of someone you love. So everybody knows it's like a temporary situation till she ships out in June. But till then, I'm gonna be at every single show. Miten se voi auata? Ai se olikin... se oli joku koodi kumminkin. Wow. Kumma... miksiköhän se toimii tähän näin, mutta se ei sit toiminut sen toisessa. Sisällä vähän lääkkeitä täällä. Tässä siemmat multa. Oscar Mason. Oli se joku se kuollut tyyppi vai? Ehkä. Ketää. Solution morphine, jotain morphinea. Mitä se Oscar harrastaa oikein? Ketää. Viletron. Jotain, en tiedä yhtään tää lääkkeitä varmaan. Jos joku syrjette, en tiedä yhtään mikä se on. Ruisku, joo, tää Oskari oli näköjään itsemurha. Aikeinen. Ruisku, ei oo kiva. Okei. Joo, tää tyyppi oli näköjään joku itsemurhatyyppi. Okei, no saatiin toi auki. Okay, tässä näkyy tässä karttaa. Kai täällä... mitään muitakaan salaisuuksia. Hei, keittiö. Mulla tota... siinä kartassa enkä muista, että näkyy se. Kaikki nämä muut mun mielestä. Mulla on kyllä tuo keittiö. Kitsen. Okei, okay, ei. Joo, ei se mulla ollutkaan tää kaikkea. Vielä tähän jatkuu tää... alue. Okei, mulla jäi niinku tää kohta huomaamatta tän kokonaan. Elikkä mä oon niinku tossa jossain tseket kohdassa. Okei. Juu, siis miten mulla jäi toi huomaamatta? Tossa on kokonainen huone vielä. Perhana. Noniin.
Oh, that doesn't work. Why not? Tähänks tää nyt loppuu vai tää käyttävä? Näköjään, dead end. Nyt oli kyllä mielenkiintoista, mä sain ton auki. Otaks mä tää jo? Jokin kuitti. Jostain korusta vai? Oliks tää roskiksessa muuta kuin tuo kasetti? Eipä ollut. Ei mikä täällä. Tai piilossa. Mitä? Okay, not reading anymore that. Aha. Joo, tossakin oli joku salaisuus näköjä. Sitä sit jostain kuolemasta jotain. X-ray Spencer. Joo. No, mä pystyn omalla videoltani lukee tuon viesti. Jotain ikävää kaiketi. Vissiin kattelen näitä samoja viestejä vahingossa uudelleen, kun en muista. En voi muistaa kaikkea. Selvä. Mä oon varmaan tämän paikan tutkinut kokonaan. Vai olenko? Tää ei oo päällä ainakaan. Okei, enpä olekaan. Eiku onko? Eiku varmaan tän katoi. Joo, katoin. Get back. Löytään keittiön arkistoja. Is for kind, is for amazing, is for intelligence, is for talented, is for light-hearted, is for important, is for nice. Ja en tiedä mikä tuo on. On hieno taulu taas. Reborn. Worst. Jääpä joo. Tässä on näitä kivoja sipsejä. Elikkä nyt on varmaan se keitto aina. Nyt on se keittiö enää ainoa paikka. Onko tuo jos joku, mutta ei sinäkään välitä siitä. Mä oon varmaan kun tutkinut nää, mutta katsotaan vielä varmuuden vuoksi. Mitä tää nyt on? Tai näitä omia viestejä, joo. Joo, elikkä se keittiö nyt siis vielä. Upsista. Jaa, mä oon ihan väärässä paikassa. Täällä on toisella puolella. Kupon käy joo, mä muistan nää tutkittu. Mennään katsomaan se keittiö vielä, jos mä luulen, että tästä onkin... Onkin sitten tässä. Vähän hämääny toi vilkku. Lievästi pelottava. Kaikki jäi huomaamatta. Tässä on sairasta juttuja, mitä jää huomaamatta. Huomaamatta, että pitäisi niinku joka ikinenkin kouluja nurkkan uski. Ja siltikin tuntuu vaan, että tavaraa jää huomaamatta. Okei. Okay. Tää on viimeinen paikka, missä ei olta vielä oltu vielä. Kutsu jonnekin. Samin aikataulu. Työskentele ruuhkassa. En mä jaksaa kääntää, mä oon huono kääntää sitä tai ihme numeroa. Jotain koodeja. En mä halua sitä jääkaappia auki. Okei,
pizzamainoksia. Kyllä se on pakkanenkin. Ja niinku Jenkila... onko se joku vesikone vai jääpallakone vai? Saaks mä sen auki osaan? Täältä kivaa löytyy. Miten? Kalapuikkoja. Hyvä. Tässä muuta. Otetaan tässä pois. Jäätelyä. Sayers jäätelyä. Cooking. Caramel. Jotain. Tai vanilja juttua vai? Tässä täältä. Ja mitä nää on, näitä vihanneksia vai? Tää huonosti näkyy kyllä. Graffat on kyllä täysillä mulla, mutta se näytää maissijuttuja. Tekstuurit on vähän suttusia. Hedelmiä. Okei, tuo missä joku moottori. Aitoa. Vanhene 95, tässä on mennyt parasta päivää ennen umpeajat sitten. Kolaa. Lidulin paskakolaa. Mikäs tää sisältä? Rasvaa ei yhtään, sodiumia 5 mg. Jotain happoaineita 22 grammaa, proteiinia 0, kaloria 140 ja... servin saisi 8, mä tietysti nää pohjat. Vitamiineja ja kaikkea muuta skeina. Täälläkin on tämmönen näkyy. Näin tähän. Radio tähän joka paikassa. Mikä tuo? Ei mikään. Asutaan tämmösiä kirjoja. Osoite. No olihan täällä kasetti. Nää pelikortteja. Playing cards. Niinhän se on. Tätä kasettia mä en muista kuulleen. Something special tai paskaa, mutta katsotaan. Kaikki on huonoa musiikkia. Mun mielestä. Mitäs muuta täältä löytyy? Ketsuppia, tomaatti, ketsuppia, Finlay's Tasted Original. Ei. Ja Fails ketsuppia. Ketsuppia nyt on. Salaatin kastiketta. Ja maitoa. 2% maitoa. Ylä, hyvä. Banaaniaa. Nam. Jotkut sanoo, että banaani on pahasta, mutta kyllä sit vitamiini ainakin se. Pikkelsiä vai? Suolakorkkua tai jotain semmoista. Siis muuta löytyy juustoa. Amerikan sulatejuustoa. Hyi. Mä tykkäis meidänkään juustosta. Tai sulatejuustoista. Mansikkaa tai vadelmia tai vattuja tai mitä liian. Ja olen aina... saa joku ihme merkki. Ei sitä kukaan siivoikin. Sotkua. Tää oli tää kirja. Astianpesukone. Jaa. Kuka täällä on sotkeen? Oikein minä latin. Kattokaa, mikä sotku. Mikro. Onks mulle tässä pizzaa sinne mikro? Ei. Ovi auki. No, ovi auki, ovi auki. Onks siellä välissä jotain vai? Otetaan vähän
vihanneksia sinne poksuun. Jää kulupuuna. Papam papam. Mikro räjähtää. Nothing. Mikä mä tuunii näillä? Hampurilaisruokia, tonnikalaa tai hippamuroja. Yeah. Mitä? You need. Mitä mä siinä tarvi? Vettä, voita, 3 munaa. 350 asteeseen. Käytä uunipaperia vai? Paista 40-43 minuuttia. Laittaa. Joo. Mä oon ruokakomerossa. Papuja. Lisää papuja. Herneitä. Onks näitä kasvissa ihmisiä yhtäkkiä? Maissia. Perunasipsejä. Jotain hampurilaisjuttua. 25-30 minuuttia. Onko pitkä aika? En mä aikaa mitään tollasia. Tein mä vaan tungen naaman. Jätään marjoja. Tai ihme vitamiinimuroja. Ei kiitos. Herneitä. Sinä syötään herneitä. Vähän samaa tavaraa täällä kuin tuo jääkaapiskelle. Siis muuta täältä löytyy. Mikä tee? Onks näitä äitin juttuja, ylennyksiä? Tää sama. Rap Mac. Mom, joo. Äitin työjuttuja selvästikin. Mä oon vähän tavara tähän sekasin tällä pöydällä. Hatteja. Hii, semmosia. Joo, kyllä mä nyt varmaan koko keittiön kyllä aika lailla tutkin, mutta pöytää mä en ole vielä kattonut, tai mikä se tää lappu on. Näitä liikkojuttu. Tämä on hieno piirustus. Onks toi Sam ja... Daniel finally came over to get his game. Daniel. I'd been dreading it. But he brought this story with him that I wrote when we were little. Soda. I started reading it. Dr. Pepperia. And then there I was, crying at the kitchen table. Pizza. He asked what was wrong, and I was thinking about how we used to be friends, how much I take him for granted. But instead, I told him about school, and Dad, and Lonnie. And then how sorry I was that I wasn't his friend anymore. He gave me a hug and said it was going to be okay. For some reason, I almost believed him. Mm. Onpa surullinen tarina. Mikä tää on? Jotain linnun siemeniä, eikö? Autotallia, niin mä en... Tänkin unohtaneen kokonaan. Miks ja... Nää mikä toi toinen juttu on tuossa alhaalla. Mitä teillä on täällä? Kinkeriä. Onks tää jotain alkoholia vai? Tää ihme mehu. Ei mitäkkä. Sam Kronberger. Ask me clowns kompus. Mitä pelläi?
ens kväll. Okei, mutta nyt jos jatkuu ton verran, nyt mä luulen oikeesti, että nyt mä oon kyllä tutkinut ihan kaiken. Joo, nyt mä luulen kyllä, että nyt on todella kaikki tutkittu. Nyt vaan mennään endgameihin. Näytän vielä kerran. Tässä siis näkyy kaikki tavarat, mitä minä olen tästä löytänyt. Kaikki viestit. Näitähän voi verrata muiden pelailuihin, että puuttuuko multa jotain. Luulen kyllä, että nyt tää oli tässä näin. Varsinkin toi musiikki. Mä en tiedä, onks toi musiikki joku vihi, että nyt on kaikki mukaan löydetty. Voi. Mä kyllä tiedän, jotain pientä voi olla, jotain muistoja, panoja, ehkä muutama dialogia. Tai sitten ei. Mut mä luulen kyllä, että tässä on nyt ihan tarpeeksi näytetty, että voidaan peli päättää iloisin mielin. Ainoa harmi on, että se isän kassakaappi ei saatu auki. Mä oon kyllä sitä samaa koodia omasta mielestäni jo kokeillut, eikä sä auennut, enkä mä jaksa kuulla sen aikaa enää. Nyt vain päätetään tämä peli. Hyvä, että se tallentaa, kun peli lopettaa sen. Tää peli on vähän tämmönen kanssa, kun tää varmaan kerran päässä läpi, niin ei tähän palaa kyllä. Ei näille ei sitten kavereittenkaan halua pelata tai jotain muuta. Tai jotain batteribensaa vai? Mä tiiä. Ja hienoja piirustuksia. Onks tää valokuvi? Joo, mutta tää nyt oli taas tässä, että joo, mä kuulostin tosi tylsältä, koska mä olin kattanut nää, mitä se kaveri sanoikin, että tää peli ei toimi enää, kun kattanut, ja se oli valitettavasti oikeassa, että se oli ihan mun moka. Pitäis kyllä uskoa, kun varoitellaan, mutta en mä paukapää mitään uskoa, mutta tämä oli tässä taas, että antaa lopputekstejä rullata, ja minä kiitän ne kuitaan, niin morjes taas kerran. Katie, I'm so sorry that I can't be there to see you in person, that I can't tell you all this myself. But I hope as you read this journal and you think back, that you'll understand why I had to do what I did. And that you won't be sad, and you won't hate me, and you'll just know that I am where I need to be. I love you so much, Katie. I'll see you again someday. Love.